Tällä videolla mä näytän sulle, kuinka sä pystyt tuomaan Excelistä tai Google Sheetistä taulukon kanvaan. Kanvalla pystytään tekemään taulukkoja ja ruudukkoja, mutta monissa tapauksissa voi olla helpompaa ja tarpeellista käyttää jo Excelissä olevaa taulukkoa. Mulla on tässä esimerkkinä tehty Google Sheetiin erittäin tämmöinen yksinkertainen taulukkonäkymä. Ja jotta me voidaan tämä taulukko viedä kanvaan, niin tämä tiedosto, joko Excel tai Google Sheets, otetaan ulos PDF-nä. Eli täältä tiedosto lataa laitteelle PDF. Tämän jälkeen tämä PDF-tiedosto viedään sitten kanvaan. Täältä kanvan kotisivulta, eli ikään kuin täältä etusivulta, löytyy oikealta yläkulmasta tällainen pilvi, jossa on nuoli. Eli tässä lukee lataa. Tätä kautta voidaan tuoda tämä PDF-tiedosto tänne kanvaan. Ja tässä tapauksessa mä vaan raahaan sen tähän ikkunan päälle ja pudotan sen, jolloin se lähtee lataamaan sitä tänne kanvaan. Se ilmestyy tuohon ensimmäiseksi ja me klikkaan sen auki. Ja kuten huomataan, tämä PDF-taulukko on tullut tänne. Nyt me pystytään muokkaamaan tätä meidän Excel-taulukkoa siten, että voidaan esimerkiksi ottaa kulmasta kiinni ja liikuttaa tätä ruudukkoa. Ja kuten huomataan, nämä tekstit on irrallisina täällä. Eli kaikki nämä tekstit voidaan muuttaa. Eli täällä voidaan muuttaa vaikka esimerkiksi fonttia toiseksi. Ja sitten voidaan esimerkiksi vaihtaa tämän fontin väriä. Näin. Sitten jos mä klikkaan tämän aktiiviseksi tämän taulukon, niin huomataan, että täällä näkyy valkoinen ja musta väri, eli ne värit, mitkä tässä taulukossa on. Joten mä voin esimerkiksi vaihtaa tämän valkoisen vaikka näin vaaleanpunaiseksi ja tämän mustan ruudukkoosuuden täällä valkoiseksi. Eli pystytään tällä tavoin muokkaamaan tätä taulukkoa. Toisen taulukon myös tänne kanvaan ja tämä on Google Sheetillä tehty. Ja tähän taulukkoon mä lisäsin jo erilaisia värejä. Eli nyt huomataan, kun mä klikkaan aktiiviseksi tämän taulukon, että tänne ilmestyy tämmöinen liuta erilaisia värejä. Eli se on tuonut tänne meille kaikki nämä värit saataville. Eli nyt pystytään sitten paljon enemmän lähteä muokkaamaan näitä värejä. Eli vaikka keltainen voisikin olla sininen, tai vihreä voisi olekin harmaa. Eli tällä tavoin pystytään sitten niitä yksittäisten solujen värejä lähteä sitten vaihtamaan. Täällä voisi ihan yhtä hyvin olla jo google tai Excelissä väreinä vaihdettu vaan tämä pelkkä yksi solukin, joten me pystytään sitä muokkaamaan täällä kanvassa. Eli tällä tavoin pystyt hyödyntämään Excelin ja Google Sheetin taulukkoja.